ympätä kaiken kaikkiaan, niin sinne ei vaan riitä jokaiselle matkalle niitä ihan parhaita kavereita. Ja Nöyssin kohtalo oli nyt olla se, joka putosi ensimmäisenä joukkueesta, mutta näissä kilpailuissa hän pääsee näyttämään sitä taitoa. Ja junioreiden entinen maailmanmestari tulee 100 metriin 9,74. Sinne paras matka ei tietenkään tämä 500 metriä ole. Hän on kaksinkertainen MM-kisojen hopeamitalisti myöskin 1000 metriltä. Ja todella kovan tason 1000 metrin luistelija. 500 metriä ei ole hänen paraatimatkansa, sen sijaan Laurent de Brellille se on. Ja näin hän kakkoseksi 35-34, kierrokseen 25-6, Nöyssin kierros 25-5 ja neljänneksi 35-53 ajallaan kokonaistilanteessa. De Brel menee kuitenkin ykköseksi ja Nöys kakkoseksi. Siinä kyllä kanadalaiselta nuorelta kaverilta ja takasuoralla hän pistää niin paljon kun jaloista lähtee karkuun Nöyssiä ja tietää, että Nöys on tuossa lopussa vahva ja vielä tuleekin hollantilainen tuossa loppusuoralla tiukkaan parikamppailuun, mutta kanadalainen sen kääntää hyvällä luistelulla siinä edukseen ja kiittää japanilaista yleisöä kannustuksesta. Seuraavassa parissa on sitten todellinen yllättäjä eilisestä kilpailusta Mirko Giacomonensi ulkoradalta ja hän oli eilen 500 metrillä kolmas ja yllätti kyllä meidät kaikki, vaikka hänellä on vain yksi B-ryhmän osakilpailun voitto maailmancupista, ei mitään muuta. Ronald de Mulder, hollantilainen olympiaedustajamme, joka on tällä kaudella voittanut maailmancupin osakilpailun ja johtaa maailmankappia muistaakseni 500 metrillä tällä hetkellä on sitten hänen parinaan, mutta eilen meni viimeinen kaaren pipariksi ja se pudotti hänet 13. ja saman tien myöskin sitten oikeastaan myöskin kokonaiskilpailun voittotaistelusta, mutta ensin luistelu meitä kiinnostaa. Pystyykö hän uusimaan tuon eilisen yllätyksensä? No, se oli todellinen jyvypaukku eilen.